Eikö se profisti. Mä otin hipertäystä. Hei, mulla olis tämmönen profisti vittu. Ei vissi. Ei vissi. Lähtee profisti. Ei vittu, tulee muuten päiten mua. Kohta kuuluu mopon starttausääni takaa. Oi vittu takana! Puun takana! Voi vittu! Tuossa! Mitä vittua? Kato! Pysähy pentele! Älä! Mitä? Petri kuoli. Miten? Oo! Oh. Kus on toinen käy? Miro kyyti. Ota Miro, mä otan tän auto. Paroitten ajan yli. Semmonen lintta. Joo, siitä niinku, ei tää nurkka vaan seuraava nurkka. Siinä takana. Siinä oikealla se oli. En tiedä, siinä jo. Se on knokattu sitä. Ei ookaan, voi vittu. Uutista. Kaks pillien jäbää. Vittu mitä paskaa. Ka-si. Karvisen lammo. Kuulekas poja. Tee. Tässä on sitten auto, että... Yes. Mä daudasin itteni. Eikö tää jotenkin pukaa silloin kun mä ammuttiin? Mä en voi nyt liikuttaa ollenkaan. Mennään suoraan alueelle. Mikko se puolet? Vau. Herro! Vittu! Laapun lappu. Hyppäsit sä autosta? Sillä on helmetti. Nyt täräytät päähän. Vähän kumittuu sun aina siellä rattorissa. Helmat! Onks sinne toinenkin? Mä olin siinäkin vielä päälle päällä. Ah, niin tässä. Vittu tää. Se on tässä. Kyllä vittu laitetaan sammuttu. Sulla on vinsessä. No ihan ulalla, mitä vittu. Ota rellen. Ei vittu, mä tapoin ne. Minne? Koko squad ihan ulalla. No siinä se on, kukka, ammu. Tuolla. Tässä nurkalla. Kaksi äijä. Sinne vasemmalla. Toinen lupaa. Toi väärä. Mikä on? Mitä vittu? Siellä. Tuossa viimeinen. Aami. Vittu musta jukka. Mä oon mekin tehty tolla. Ai vittu. Siinä ase! Se on siinä huoneessa! Missä? Siellä huoneessa. Tuossa. Ihminen. Ase sillä niinku sitä seinän läpi. Siellä on ihminen. On heitä tappaa. Aa, Miro kuoli. Joo. Vittu. Tai me ei tapaa ne. Mut snaippas Miro. Okei. Okay. Tuossa sitä seinän läpi. Se näkyy ase. Jukka siinä, tuossa huoneessa. Siinä, tuossa huoneessa. Joo, mä tiiän. Mun pitää hiiloa vähän. Joo. Vähän hiiloa, ehkä ne peittautuu. Toja tulee, että niitten pitää liikkua. Mä katon vähän tänne. Onko siellä ikkuna? Oi, tuo vastapäätä olevassa talossa. No, mutta tässäkin talossa, missä te ootte, Jukka ei sitä niin on, tuolla noin. Niin siinä huoneessa. Niin on. Ovi auki ja naatti sisään. Ei oo naatti. Nikol on naatti. En ajata turhaan, kun siellä tulee raja. Ne jää alueen sisälle. Avaa ovi. Ovi kiitos.
saatanan kauan. Aloitetaan. Lentokoneessa on mitään jotain. Mitä? Askeli. No, näkyy. Näet se toista? No se on siinä sen kanssa. Se on aidolla, me kato aidolla, kato aidolla. Joo, näin on. Oh! Nice. Vittu. Sen kaverit on. Niitä ei oo. Miksi se chillat vaan? Se mä luuttasin sitä, kun se Tell me your HP, please. Tell me your HP, you fucking cunt. You have an arrow in your name. 100! Fuck you. Miten sano? Se oli sinne, please sulla kerro sun HP, please kerro sun HP. Mä sanon, 100. Fuck you, dude. Mitä vittu alas? That's a nice helmet you have there, little boy. Haluisitko lainaa vähän? Ei tarvii, ei tarvii. Se oli siistin näköinen. En nyt vittu kohille räjähä. Kuulee sä viimeiset sanat. Kerran on räjähtänyt. Tähän on ja mitäs vittua sä teet? Syöt herkku pipari taikinaa. Haluatko tommosia? Haluatko tommosia? Mitä helvettiä? Mä en jaksa niitä enää kannata. Joka siellä vittu perseili. Vittu homo. Kaali. Neekerin paska. Onneksi vittu kuolee Sipossa ensi yönä. Miksi? Faktatieto. Niitä äiti vähän flippaa. On tehnyt mukeja jo vittu 600 vuotta. Pelataanko Team Fortress 2? Tukehuttaa Jukan tunkemalla perseeseen niin vitusti kuppeja, että ne tulee sen suusta ulos eikä se voi enää hengittää. Mitä helvettiä se? Mitä se on? Niitten äiti niin. Tulee töistä. Joo. Ja montako vuotta sä ollut siellä kuppitehtaalla töissä? 2080. 2080 vuotta ollut töissä tekemässä kuppeja. Niin. Se flippaa ihan vitusti, kun näkee Jukan silittämässä sitä vitun koiraa. Jepa. Sillä on about 600 kuppia mukana. Se tunkee ne yksitellen Jukan perseeseen. Niin paljon, että ne tulee lopulta sen suusta ulos. Sitten se tunkee oman kätensä sinne perseeseen, että niitä tulee vaan koko ajan lisää, se tunkee silleen niinku hiljalleen, vähitellen. Ja niitä kuppeja tulee koko ajan lisää. Ja niinku Jukka tajuaa, että se ei pysty literal hengittämään, kun te kuppeja vaan tulee ja tulee. Jukka hukkuu kuppeihin, kun se oma äiti fistaa sitä perseeseen. Tule. Se näin sun tulee siltä puolelta. On tässä sisällä jo. Vittu! Porteissa. Ai ja! Hieno hyppy vihollinen. Tänne tulee lisää! Me vaan ylös, me vaan. Okei. Okay. Niin. Jos se ajais vahingossa. Hei, sun vasemmalla. Sun vasemmalla! Ei sitä tii. Kohta tulee päälle! Hei, se info on sille toiselle. Ei! Vau. Wow. Sama. Vittu mitkä pläänit. En mä tiedä kuoliks se. Eiks yks ollut tuolla mäes? Onko jossakin vielä? En mä tiedä, mä kuolen. Siis pakko on. Mä kuolen nopeammin kuin meroit. Vittu. Ei! Me ei oo. Mut mä menen tästä. Ajaa! Niko, mä heitän sulle kohdalla. Kuka täällä ammus kyllä ihan? Oho! Come on. Miks sä noin teit? Ammuin yhden kerran. Mä lähden kyllä mennä. Niko tilte. Älä revaa sitä! Ammu taas! Älä revaa ammuta. Mä en saanut reppua ja mä mennetin first aid kidin. Ihan vitun hyvä.
Ota niinku tosta. Älä otakka. Mä otan ne. Hei. Ei mitä helvettiä nyt. Ei jumala. Tuonne! Juokse, menkää!